joo, Suomi, kuunnelkaa. Nyt kaikki meidän äänestämään Norlanne edustamaan Suomen Eurovision ja tehdä historia yhdessä, okei? Okay? That's your point, easy. Hey guys, hey. Listen, you gotta vote for my man, Norlanne, okay? Eurovision Finland, you gotta do it. Can't let it. My man need to win. So Norlanne Eurovision once, okay? Alright. Salut, là c'est Franky B. Vous devez voter pour notre pote Norlanne National, ambassadeur reggaeton en Finlande, Eurovision 2015. Tout le monde doit voter pour Norlanne 2015, Eurovision Franky B. Peace, Norlanne.